Morjens. Kolmas päivä. Helmikuuta 2022. Päin Vittua. Aamuartaudet. Päin Vittua. Vaikka mitä. Päin Vittua. Niin. Päin Vittua. Mitä nyt on? Päin Vittua. Tuolla on koko kansa ihan Päin Vittua. Päin Vittua. Päin Vittua. Niin kuin tiedätte, niin tässähän on niin. Suomeksi sanottuna kaikki Päin Vittua. Miettikääs nyt, niin. Mitä vittua? Kaikki Päin Vittua. Ilmastonmuutos, Päin Vittua. Isi-isät taisteli tämän maan, Päin Vittua. He rukoilivat, Päin Vittua. Meidän tehtävä on Päin Vittua. Pyhäkoulu, Päin Vittua. Aamuartaudet, Päin Vittua. Vaikka mitä, Päin Vittua. Päin Vittua. Mitä nyt on? Päin Vittua. Tuolla on koko kansa ihan Päin Vittua. Päin Vittua. Päin Vittua. Päin Vittua. Jolla on kaikki Päin Vittua. Se on ainut tie. Päin Vittua. Vittu oikeesti. Päin Vittua. Jokainen saatana. Päin Vittua. Päin Vittua. Päin Vittua. Päin Vittua. Kaikki olette täyttä paskaa.